Joo, rapila- ja aitojen leikkauksia. Ja sitten itten tuotosten keräilyä. Tässä nyt on järjestänyt tovi ja vielä käyn tuota ulkosyrjää tuosta leikkasin, mutta sisäsyrjät on niinku käytännössä leikattu. Tässä tämmönen 1700 tonttia. Jatketaan hommia. Tilaukset talonmiespalvelu@gmail.com ja puhelinnumerokin näkyy blogissa. Jatketaan hommia tämmöisellä. Nyt ei tarvittu erikseen tuota jatkovartta. Se on moro.